No, jokos lopetit? Joo. Muistaa venytellä sitten. Moikka. Moro, moro. Katos. Sergei Kuula soittaa. Mitä hitto sä pelleilet? Mun perheilta kosahti sun takia, sit sä piileskelet tuolla jossain pukuhuoneessa. Hei, sulla oli asiakas. Et säkään varmaan sen Kuule halunnut puhua. Sitähän minäkin. No niin, kerro asias. Nyt täällä ei ole ketään. Pääsee tästä himaan. Sun kiire loppu tähän. Meillä on tapaaminen kolmannen osapuolen kanssa. Mitä sen tajua, ettei mulla ole aikaa millekään bisneksille? Arvo Luhats voisi olla eri mieltä. Taisi olla tuttu nimi. No, eikä me nyt liitytä mihinkään virolaisten porukoihin. Hei, Baltias on iso bisnes. Ja on kunnia tehdä yhteistyötä Viron kovimman kaverin kanssa. Ei helvetti. Niinpä, sä lähet mukaan. Ja sä et mukaan tätä. Ketäs kaunis nainen täällä kävelee? Vai? Sä oot päässyt hoitolapsesta eroon. Joo. Sitten mä voin varmaan tarjota sen drinkin sulle. No itse asiassa mä olin just tulossa katsoa, että oot sä duunissa. Mun vuoro alkaa just. Eikö harmita enää yhtään? No mitä nyt? Kiva, kun et jäänyt Saksaan. Niin musta. Mä tuun ihan kohta takas. Hei, voit sä pistää kahvi? Tässä nyt on kuule pari ennen sua. Ai sori, en mä yhtään tajunnut. Onko taittis duuni? No, siitä vaan alat kuulla keräilee noita tyhjiä asteet pöydistä. Siis, oots tosissas? Joo. Näin. Mä oon yksin töissä ja täällä on hirveästi jengiä. Kelpaako? Siis totta kai. Kai sä maksat kanssa jotain. No ei tää mitään taksvärkkiä oo. Mites sulla? Niin mun kiitti. Oliveri ei meinannut millään nukahtaa. Kyseli vaan, missä äiti on. Siihen saakin olla aikamoinen satusetä, että keksii vastauksen. Mä en tiedä oikeasti tarvitse tuntea Isabelaa. Tai tätä Pirjoa. Rakastinkohan se mua oikeasti ikinä? Oliko se vaan niin hyvä kusettaja, että se sai mut luulemaan niin? Voisit vaan kuvitella tätä. Oliver olisi merkinnyt sille jotakin. En mä usko, että se noita juttuja feikkas. Mistäpä sen tietää? Sun on nyt ihan turha miettiä tollasia. Meidän pitää unohtaa Isabella ja alkaa elää ilman sitä. En mä nyt ihan tota tarkoittanut. Tiedätkö, mua ei yhtään huvittaisi enää lähteä töihin. Mitä sun pomma sanoo? Kyllä se ymmärtää, kun tajuu, että mulla on hyvä syy. Eli tosta painat kahvia, tosta pulla, niin kone hoitaa itse loput. Kätevää. Kiitos. No, ei muuta kuin kokeilee. Moi, mitäs sulle? Musta kahvi. Tuleeks muuta? Ei muuta. 1,50. Kiitti. No niin, sehän meni hienosti. Saat hetken pärjää yksin, mikä hakee limut. Jees, mä hoidan. Ymmärsin jotain väärin, kun mä luulin, että sulle duuni.
No ei mun 2 tuntista vielä ollutkaan. Ja tääkin on vaan yhdellä keikka. Okei. No mut tolleen mustakin tuli pizzakuski. Hoidat vaan hommas hyvin, niin kyllä saat lisää vuoroja. Niin mäkin toivon. Oot sä nähnyt Eliasta? En oo. Miten niin? No, meidän piti nähdä täällä. Silloin jotain huolia. No, kertoiko sä, että mitä huolia? Se vaan tekstasi, että silloin on huono päivä. Sitten mä yritin soittaa sille, niin ei sen sanonut sit mitään. No, nyt sä voit kysyä siltä. No niin, sä pärjäsit hienosti. Joo. Kaikki on hallussa. Pura noin, niin saat vähän muuta ajateltavaa. Yes. Sun on pakko auttaa. Ida ihan salepulassa ja poliisi ei kuuntele mua. En tiedä. Kuunteleeko ne muakaan? Pakkohan Iida, sä oot aikuinen. Katoamisilmoitus Iidasta on kertaalleen peruttu ja uusittu. Poliisi haluaa varmasti lisätodisteita ennen kuin ne tekee enempää. Ja meillä ei ole mitään muuta kuin, että Iida on puhunut Johanneksesta. Niin ja se, että se numero ei saa enää yhteyttä. Eikä Pekka, eikä kukaan edes tiedä, missä ne on. No, jos Pekka on pitänyt Iidaa vankinaan, niin miksi Iida olisi päässyt soittaa sulle? Oot sä ihan idiootti. Pekka on pitänyt asettaa Iidaa ohi mulla ja sanonut, mitä mulle pitää kertoa. Mutta miksi? Se on Iidan isä. Okei, kelaa mitä Johannes teki sen lapselle. Mä lähden kohta itse sinne Orimattilaan ja käännän koko kylä ympäri. Mä toivon, että mä löydän Iidan ennen kuin se on liian myöhäistä. No. Hei, anteeksi, mä en ehtinyt tehdä tätä aikaisemmin. Ei se mitään. Jäädään saada puhtaat lakanat. Tää on ihan luksusta. No sä oot sen arvoinen ja paljon enemmänkin. Sä oot tosi kiva. Tiesin se heti, kun mä näin sut. Ja silti meinasit heittää mut pihalle. Mä olin vähän hämilläni. Ja mä pelkäsin, että sä jätät mut taas. Hei, sitä mä en tee koskaan. Niin mä tiedän. Voisitko mä päästä tänään jo tonne mökin puolelle? Tai siis kyllähän tää sopii kans tosi hyvin. Sä oot niin söpö, kun sä oot malttamaton. Eli mitä mieltä sä oot? Mä oon sitä mieltä, että me voitais siirtyä meidän suhteessa seuraavalle tasolle. Nyt kun säkin oot siihen valmis. Vai Pirjo?